Idiot. Tuo pusketaan nyt hei. Aja jumi! Mä... Ai! Mitäs mä sitten pelaais? Pelaa Lucian. Ai se tais mennä ja... Ei. Voin mä Chakratinkin ottaa. Ei mä kyllä. No joo. Ei. God damn it. Nyt on Mipeelle paha. Tankit. Jaa, pitääkö mua ottaa... Kokeilla. Tällä. Voit sä Reinhardtinkin ottaa? Ajattelen, ettei mitään tällä alueella. Vai minkä sä ajattelit ottaa? Ai, mä en saanut tätä. En painanut sitä. Paina continue. Jatka, ainakin jo hiili. Aas. Mitä sä koitit ottaa? Fararia, mä en köyjään ehtinyt. Mä luulin ehtineen. Ei, Faraa oli mennyt jo ajat. Niin, mä luulin ottaneen saasta, mutta köyjään ottanut. Niin. Fail. Oi, champagnea korkki. Ui, nääkin lentää. Juklaa lentää tässä. Ympäriinsä. Siellä on Reinhardtia. Vastaanko vaan pointin? Ah, Leroy! Sieltä niin murkulaanis. Mei! Ai, mistä se tuli? Dammit! Selästä tuli. Nyt tarvis hiiliä. Vaan ajan pesä. Riiti. Ei. Mitä kun oli jo kaksi, mennään nyt pusketaan. Ah. Ai. Pusi on nyt vet. Tää tsar on millä... Tää on se. Saan tää. Lost. Help me! Mei! Never. Ai. Nyt Raiha. Oi vitsi. No. Counter. Push. Mä menen tähän pois. Tuolla ylhäällä. Jep. Missä ylhäällä? Tuolla. Huop. Nice. Ah. Mitä te menette? Payload on täällä. Idiot. Tuo on pusketaan niitä heti. Aja jumi! Mä... Ai! Nice. Hei! Antti lähtee. Vähän tuohon kauas lähit kyllä. Ei, mä nyt tiiä. Saitte nyt hetken rauha. Vasemmalta tulee meidän. Meidän. Kuoliko se mitään? Miksei se käyttänyt? Ei se ehtinyt. Se käytti vissiin se jo vähän aie. Nice. En vaan niin pitkälle kuin pääsi. Ei tää ole ketään. Vasemmalle. Ei ne siellä, vasemmalle. Tulee takas. Tuo. No se meni vähän turhaa. Voiko tällä kääntyä takaisin? Voihan se. Vai mistä? En tiedä minkälainen kääntys edes siinä. Ei kai sinne mitään. Junkratti tappoitte. Nyt vasta sai ulti, mitä vittu. Häh! Samu sanoi, että tylsä peli. Loistava peli. Aina, että mun FPS ei... Puhujen mukaan ilmapeli. Käytä sitä tylsää. Sinne lens. Läälä joku. Hipsa. Nice. Hans on... Mä otan tästä näin tän paikan. Ui saakeli, mistä mä oon? Onko joku ton Fararin hengi? Miten se on? Ei vieläkään tuolta. Tippu näin. Tuosta välistä. Yep. Bastin. Näin.
Noin, oli se kyllä yli jo. Oli se vähän. Auto pysähtyi varmaan kertaakaan. Ei. Mm. It's a game! Näin tosta yhdestä, kato kun sä jytät, niin piu! Nice. Diili. Nice. 39% of team damage. Tämä on oikeastaan aika hyvä. Kyllä sille pitää antaa niin tota... Mille... Tää oli tähti sen. Ei kun mipeille tähti. Aa, mipeille. No on mullakin, mulla on hopeeta damage danis. Mulla on kulta. Nice. Niitti. Hei, kiitti kun katsoitte meidän videon. Ja muistakaa peukuttaa, jos tykkäsitte videosta, sekä laittaa kanava subaukseen. Nähdään seuraavassa videossa. Ai, varaa. Mitä täällä tapaa? Päät niin pääsit pointille.